Heippa. Kaunostupen tytöillä oli sellainen miitti eli tapaaminen, jossa he tapasivat toisiaan. Ja mä en valitettavasti päässyt sinne mukaan, mutta tytöt sitten ystävällisesti lähetteli mullekin muutamia näitä tuotteita, mitä ne oli siellä saaneet. Ja tässä on toinen säkki on tämän näköinen. Täällä on toki sitten kaikkia muidenkin brändien tuotteita, mutta nämä nyt on ainakin tällaiset mainittavat, mitkä mä tiedän, mistä ovat saaneet sitten näitä tuotteita. Ja mä aloitan vaan näyttämään nämä. Ja mä näytän nämä sen takia, että mä kerron, mitä mä tykkään näitä, mitä mä oon, kun mä ennemmin kuullut näistä jotain ja mitä mä oon innoissani sitten lähdössä kokeilemaan. Ja tää taitaa olla Make Up Sponge and Brush Cleanser, eli tää on varmaan se saippua, mä luulisin. Mulla on tää jo käytös ja mä en nyt saa sitä auki näköjään, mutta siis Beauty Blenderiä voi pestä tällä saippualla ja toki sillä voi pestä ihan muitakin siveltimiä. Ja siveltimistä puheen ollen, täältä tuli Elfin siveltimiä parikin kappaletta. Täällä on eyeliner brush ja sitten täällä on stipple brush. Eli sillä varmaan voi laittaa niin kuin mä luulisin, että meikkivoidetta. Ja your creates a flawless airbrush look. Ja mulla ei ole näistä kumpaakaan, niin innoissani kokeilen. Siis tää on niin kuin mä olin aivan suu auki, kun nää tuli postissa, että Sitä täällä on Sally Hansenin kynsilakka. Todella kaunis tällainen nudesävy. Ja mulla ei mun mielestä ole, että tämän nimi on Cafe Olé Aulite. Jos sen edes yrittäisi lausua ranskaa. Sitten ihana makiassiin tuotteita. Mä en tiedä, onko mulla yhtään näitä ennestään, mikä on melko kummallista, koska mulla on aika monta meikkituotetta. Tää on Trio Eyeshadow Smoky Look. Ja se on siis tän näköinen. Ja nää on mun mielestä ihan mattapintaisia. Ja mun tietääkseni tää on aika arvokas tuotekin, tää, tai merkki tää makias, että tosi kiva, että tää tuli täältä. Ja tää on taas tällainen, että varmaan saa myöskin kulmakarvoja tehtyä. Sitten, oisko täällä ripsari? Lumenen ripsari. Katsotaas. Mä en tätä vielä toki avaa, koska mulla on niin kuin 5 ripsaria menossa, mutta tosi kiva, että saa näitä uutuuksia täältä testiin. Ja Lumenekin mun mielestä siinä nousi hinnat mun tietääkseni jonkin verran nyt, kun niille tuli näitä uusia tuotteita. Niin en varmaan olisi sitten ehkä kaupasta ostanut kuitenkaan, koska mulle käy ja mä tykkään enemmän niistä edullisimmista ripsareista, mutta ehkä mä testailen tätä jollain videolla sitten, kun mä avaan sen, niin saatte siitä kuulla sitten, mitä mieltä olen. Ja tästä olen kuullut erittäin hyvä, eli tää on Isadoran Insane Volume Lash Styler, eli ripsari. Ja täältä tuli nyt, kun tuli taas näitä ripsareja, niin mä en tosiaankaan voi käyttää. Se on 3 kuukautta, kun pitäisi vaihtaa ripsari. Mulla ei mene kuin varmaan. No, jotkut ripsarit on kauemman, jopa niin kuin kuukaudenkin, mutta joitain mä koitan sitten vaan muutaman kerran, mikä on aika harmi. Mutta jotenkin elämä on niin lyhyt ja mä oon huomannut, että kun löytää hyvän ripsarin, niin jotenkin mä palaan siihen sitten aina takaisin. Ja nämä tulee täältä nyt vähän sekalaisin menetelmin, mutta täältä tuli Kardashian Beautyn tällainen Honey Stick. Tämä on varmaan ihan niin kuin huulikiilto. Ja no, näitä menee aina. Ja mulla on yksi Kardashian Beautyn sellainen huulituote ja siitä on ihan tykännyt. Että varmaan tuokin on kiva. Sitten Amoremat. Tää taitaa olla, tää on Milanin tuote ja tää näyttää niin kuin tosi tosi kaunilta täällä paketissa. Tän nimi
onko se tuo Chromatic Addict 01. Ja jos mä saan tän auki suhteellisen lyhyessä ajassa, sain, niin voidaan swatsailla sitä. Täällä on vähän näköjään mennyt tuo erottunut tuo koostumus vähän, niin vähän sekoitetaan. Ja sitten koitetaan uudestaan. Wow. Tää on just niin kaunis, mitä mä oon kuullut. Ja ihan niinku törkeän kivasti sointuu noihin mun käsikarvoihin. Ja tätä en malta, että pääsen käyttämään videollakin. Sitten lisää makiaasia. Tää on Waterproof Eyeliner Dark Bronze Eyelineri. Kiva. Ihan kiva. Mä tykkään varsinkin kesällä niin vedenkestävä ja ei musta. Eli tääkin on tällä bronssisen ruskea, niin tosi kiva kesäjuttu. Sitten täältä tuli Cleaning Mask. Sienmerkkinen, eikö se ole se Littlen jutska? Täältä on tulossa ilmeisesti näitä Invisipopleja. Joo, täällä olikin. Täällä on Pink Hero Heroes. Joo, tää taitaa olla se, olisiko tää se rintasyöpäkampanjan tukemiseen tämä hiuslenkki. Tästä on kyllä kiva tällainen roikkuva. Mä en tiedä kuinka tää käytännössä toimii, mutta on tosi kaunis. Mä voin laittaa sen nyt vaikka tuohon hetkeksi aikaa. Ja sitten lisää näitä Invisipopleja. Täällä on Nano, eli nää on varmaan sitten vähän pienempiä. Mä en tiedä mitä näillä tekee. Nää on tosi pieniä. Näitä on näköjään 3 täällä pakkauksessa. Ja nää on niinku ihan, no ehkä jos tekee letin, niin ehkä tää menee sitten sinne letin päähän. Mutta muuten mä en näillä varmaan, ehkä menee mun tyttärille sitten. Sillä on vähän vähemmän tukkaa. Ja lisää makiaasia. Tää on Bronzing Powder Sun Kissed. Ja jälleen niin tosi kiva kesäksi. Tää on vaan aika vaalea, että mä ehkä rupean käyttämään tätä heti. Eli aurinkopuuteri. Tosi kiva. Ja sitten täältä tuli lisää vielä näitä Invisipopleja. Ihania tällaisia niin kuin mauvesia, lilak. Mikähän tän nimi on? Onko näillä Lucky Fountain on tää? Ja sitten oli Forbidden Fruit. Ihana. Siis aivan ihania. Mä jotenkin ajattelen aina vaan kesäjuttuja koko ajan. Ja vielä yksi tällainen Sweet Clementine. Aivan ihana tällainen persikkaisia. Ja näitä ihania EOS-jä, huulirasvoja ja näissä ei nyt lue nimeä, mutta tää tuoksuu ihan selkeästi mintulta. Tykkään tosi paljon. Ja sitten täskään ei ole nimeä. Olisiko tää ollut ihan sellainen perushuulivoide, millä ei ehkä olekaan mitään tuoksua hirveästi. Sitten ihania meikkejä, luomiväriä. Täällä on Elloksen eyeshadow ja todella todella arkimeikki sävyt. Ja nää taitaa olla melko mattaisia. Ehkä joissain on vähän shimmeriä. Täällä kyllä lukee, että shimmer nudes. Että ehkä siitä sitten tulee shimmeriä. Mutta tosi käyttökelpoiset sävyt. Ja lisää Kardashian Beautya. Tää on, onkohan tää Touchstones vai Silhouette, mikähän tän nimi on. Mutta tässä on kuitenkin, täällä on tosi kivat tällaiset häivytyssävyt. Nää on aika mattapintaiset. Ja sitten on äärettömän shimmeris ja mä haluan ehkä kokeilla noita shimmeriä taas sillä edellytyksellä, että tää saadaan kohtuullisessa ajassa auki. Nää on melko rasittavia, että nää pitää aina teipata näin kovasti kiinni.
kaupassa mä sen ymmärrän, mutta tällaiset, mitkä tulee nettikaupasta, niin tällaiset sävyt ja pakko kokeilla ainakin tuota. Oh my sweet Jesus. Aivan törkeä ihana kimallus. Can you see? Sitten mä koitan ehkä värin, jota mä en ehkä kovin usein ainakaan käytä. Mutta täällä on tällainen niin kuin vaalean sininen. En tiedä, onko ikinä käyttänyt. Mutta sekin on ihan kiva. Pigmenttiä löytyy. Aivan kiva paletti. Ja vielä on meikkituote. Täällä oli, tääkin on Elloksen lip gloss ja Shiny Rose Petals. Tässä on tosi kaunista pientä tuollaista kimallusta tuolla seassa. Ja tosi niin kuin perushuulivoide. Ja ihan kiva. Ja vielä lisää näitä. Nää on kyllä, täällä oli näköjään toinenkin tällainen kaunis tämä. Mun mielestä tää on niinku rintasyöpäkampanjan. Joo, Pink Heroes on täällä hashtag. Niin. Liittyy siihen rintasyöpäkampanjaan. Ja vielä ihan ja Lucky Fountain. Tulikas mulle jo? Näitä on näköjään 2 kappaletta täällä. Mutta se ei haittaa, koska minä ja mun tyttö noita käytetään molemmat. Sitten täältä tuli tätä Lumenen ihanaa uutta sarjaa. Niin kuin sanoin, niin nämä on niin arvokkaita kaupassa, että mun olisi tuskin tullut näitä ostettua ja testattua. Että tosi kiva, että mä nyt sain niitä testiin, niin voin sitten kertoa eteenpäin, että kantsiiko näihin rahansa laittaa. Mutta on kuullut tosi paljon hyvää, blokkaajat on tykänneet ainakin näistä. Niin. Täällä on nyt tällainen Instant Glow Beauty Serumi. Ja mä en edes lähde arvailemaan, mitä nämä maksaisi kaupassa, että sanonko mä jo, että ihanaa, että täältä tuli näitä. Sitten on Hydration Recovery, tällainen geelimaski, kosteuttava. Amazing. Mulla on nyt aika kuiva, kun on talvikausi lopuillaan, niin tosi kiva kokeilla. Sitten on Glow Reveal, Vitamin C Moisturizer. Amazing again. Ja vieläkö muutama tuote. Onkohan mulla tää Instant Illuminizer. Tuliks tää tuolta Petteboxista tai Lipboxista? Tää on ainakin tutun näköinen. Mulla on joku tällainen pipetti pinki lumene tuolla hyllys. Että oisko se justi ollut toi. Mutta on siitäkin ihan tykännyt. Ja tästä on kuullut todella hyvää, eli tää on lähde Pure Arctic Hydration ja tää on Spring Water Mist, eli kasvosuihke. Ja kosteuttava, raikastava kasvosuihke. Puhdasta kosteutta ihollesi hetkessä. Pohjoista lähdevettä ja ja tehokasta koivumahlaa sisältävä raikas suihke. Tätä on vaan hankala lukea, kun täältä näkyy tää toinen teksti läpi, niin. Osaan kyllä lukea, mutta nyt on hieman hankaluuksia. Kosteuttaa päivän aikana. Käyttö suihkuta puhtaalle iholle ennen päivä- tai yövoidetta sekä meikin päälle päivän aikana. Okei. Nyt on kyllä sellaista settiä, että pakko koklata. Meikin päälle päivän aikana. Sittenkö se kosteuttaa? Voi. Älkää please, teipatko näitä näin kovaa. Varmaan vähempikin riittäisi. Oh. What did it? Meikin päälle päivän aikana. Niinhän siinä sanottiin. Ei ole mitään kynttilöitä. Aivan ihana tuoksu. Ja siis tosi kosteuttava. Aivan ihana tää tosi niinkun tämmönen niinkun miljooniksi paloiksi tää suihke. Se on tosi kevyt. Niin aivan ihanan tuntunen ja ihana tuoksu.
tää tulee varmasti käytettyä hyvinkin nopsaa. Jaas, jaas. Sitten täällä on vielä... Oh, täällä olikin tuosta... siitä... tästä... rintasyöpäkampanjan hiuslenkistä. Sitten täältä tuli vielä tällainen Food Active. Onkohan tää sellainen sukka? Deeply Moisturizing. Nämä on varmaan sellaiset sukan näköiset, mitkä laitetaan jalkaan ja sitten ne jotenkin niinku kosteuttaa. Ja mä oon kuullut, että jotkut tällaiset oli niinku tehnyt tosi rumaa jälkeä niinku jaloille, että oli aina vaan lähtenyt nahka siitä ja niin poispäin, jotain ällöttävää. Mutta mä en tiedä uskallanko, ehkä mä uskallan kokeilla, katsotaan. Ja täällä lukee, että against animal testing. Niin, ehkä. We shall see. Sitten oli vielä tää toinen pussukka. Täällä oli tosiaan mun mielestä näitäs olla hiustuotteita. Yksi täällä on. Vissiin ei. Vai onko tääkin? Sos Madara Organic Skin Care. Kosteuttava maski. Eli tää oli vielä niin kun ilmeisesti kasvoille. Madara on kyllä merkkinä mielenkiintoinen ja mulla on varmaan kans Peteboxista tullut joku niitten juttu. Instant Moisturite. No, tällainen maski. Hyvin mielenkiintoinen tuote. Ja sitten aivan ihana Tangle Teaseri. Tää on niin kun designed by Lulu Kines. Ja tosi kiva, tässä on vähän tällainen erilainen tää. Tää tuota väritys tässä harjas. Ja tää taitaa olla se matkaharja. Täällä on tuo alusta mukana. Ja näitä meillä niin kuin menee kans. Että meillä on näitä ainakin 3. Ja aina saa niin kuin etsiä, että löytyisi edes se 1, että voisi harjata tukkansa. Että näitä kyllä niin kuin menee. Että kiva, kun tuli lisää. Sitten tää loppupussukka taitaa ollakin tätä Vella Amy-sarjaa. Täällä on muotoilusuihke. Tällainen tosi iso pullo. Mä en hirveästi hiusjuttuja käytä. Mutta sitten taas niin kun, no täällä on Styling Gel. Se menee varmasti, jos poika laittaa tukkaansa. Ja sitten Salt Spray. Se voi olla kesällä kiva sellaiseen huolettomaan kampaukseen. Ja vielä muutama tuote. Täällä on Shape, muodon muistava muotoilukeeli. Miten se muistaa? Pitääkö se sanoa, että muista nyt sitten pitää tämä tukka kanssa tänne suuntaan. En tiedä, mutta kiva kokeilla. Ja Styling Gel, näitä taisi olla 2 täällä. Ja sitten vielä viimeinen tuote. Tääkin on muodon muistava muotoilukeeli. Muista sitten. Mutta niin, tosi kiva kokeilla. Ja kiitos vielä tytöille, kun muistitte minuakin, vaikka mä en paikalle päässytkään. Ja kiitos sponsoreille. Tässä on ollut melkoinen kasa tuotteita, koska siellä oli aika monta tyttöä pääsi paikallekin. Ja sitten vielä mullekin jätettiin vähän tuotteita. Niin kiitos sponsoreille tosi paljon. Ja mikä tästä nyt sitten on... Päällimmäisenä jäi mieleen, niin no tietenkin tää lumenen suihke, ihan mieletön. Se tuli tässä nyt jo selväksi. Ja sitten tää Milanin tää, se oli tää tosi kaunis. Ja tää on aivan niinku, tää tuntuu mattapintaiselta ja tää on niinku jäänyt tähän kiinni. Että ei liiku justinkaan mihinkään. Ja sitten on kuitenkin tuolla niin kuin kaunis metallinen sileä. Mä en osaa selittää, tää on jotenkin upea. Ja sitten oli tosiaan muitakin huolijuttuja. Siveltimiä,
ihania ripsareita, todella mielenkiintoisia. Ja nämä oli aivan ihania, nämä Invisipoplet, ja näitä oli niinku reilusti täällä. Ja EOS:n huulirasvat, love it. Ja hiusjuttuja aion kokeilla, ihana Tangle teaseri. Ja Lumenelta ihan törkeän arvokkaat ja varmasti hyvät tuotteet, koska ne oli jo ennemminkin hyviä ja nyt niitä on vielä jotenkin uudistettu, niin ei voi ainakaan huonommaksi mennä. Ja kiitos vielä, kun katsoit videon, ja kiitos tytöille, kun lähetitte minullekin. Ja nähdään seuraavassa videossa, ja heippa!